jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä! Hei hei! Teletapit! Viivitaavi, viivitaavi, hipsu, hipsu, la-la, la-la, pai, pai, teletapi, teletapi, sanovat hei, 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 hei. Iso, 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 hei. Hupsis! Minne teletapit menivät? Kupla. Hupsis. Ai. Hupsis. Tiivitaavi! Hipsu! Lala! Pai! Oh! Hipsu! Haluatko päästä kuplan sisään? Joo. Me ollaan kuplajuhlissa. Oletko valmis? Wow! Yeah. Onpa iso kupla. Kaikki saa kokeilla. Vielä yksi neitikupla. Tosi paljon värejä. Vihreä! Pam! Kuplia! Me ollaan kupla
juhlissa. Kaikki saa kokeilla. Oli aika valmistaa tappivanukasta. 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 Tappivanukas kyyti lähtee aivan kohta. Teletapit, oletteko valmiit? Valmista! Valot sammuivat. Valot syttyivät. Kyyti pysähtyi. Kyyti oli päättynyt. Tappivanukaskone oli valmistanut paljon vanukasta. Ja paljon tappivanukaskuplia. Saivatpa teletapit sotkun aikaan. Onneksi Nuunu siivosi kaiken. Kiitos. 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 Kiitos, Nuunu. Kiitos. Teletaaperot nukkumaan. Teletaaperot nukkumaan. Torkumaan, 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 torkumaan. Ai. Teletaaperot nukkumaan. Teletaaperoiden oli aika käydä nukkumaan. Nuku hyvin, Dada. Dada. Nuku hyvin, Umppis. Nuku hyvin, Mappa. Nuku hyvin, Pinkki. Teletaaperot käyvät nukkumaan. Teletaaperot ovat nukkumassa. Teletaaperot nukkuu. Teletapit rakastavat teletaaperoita. Teletaaperot. Teletapit rakastavat kuplia. Kuplia! Kuplia! Teletapit tykkää rakastaa kuplia. Oh, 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 oh,
Ja teletapit rakastavat myös toisiaan valtavasti. Iso hali! Iso hali! Aika iso ja sotkuinen hali. Teletapit nukkumaan! Teletapit nukkumaan! Hei hei, tiivitaavi. Hei hei. Hei hei, hipsu. Hei hei. Hei hei, laalaa. Hei hei. Hei hei, pai. Hei hei. Hei hei, teletapit. Hei hei. Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei. Soittorasia. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletapit. Teletapit telmimään. Teletapit telmimään. Tiivitaavi. Tiivitaavi. Hipsu. Hipsu. Laala. Laala. Pai. Pai. Teletapit. Teletapit sanovat hei, hei. Iso hali! Upsis! Minne teletapit menivät? Hei hei! Hei hei! Hei hei! Laala! Ai!
sairaanhoitajalla on mulle yllätys. Oletko valmis? Se on soittorasia. Minä vedän sen. Se on tosi vanha. Tämä on herkkä vehje. Vedä tuosta, Jaakko. Pannaan se tähän näin noin. Eikö olekin hieno? Hieno vekotin. Taikuutta. Tää on tosi kiva. Saanko mä virittää sen? Nyt mä saan vetää tän. Varovasti. Miten se tehdään? Oletko valmis? Vedä tuosta. Joo, nupista. Joo. Mä vedän. Tosi hieno. Varovasti. Tämä on herkkä vehje. Vedä tuosta, Jaakko. Se on soittorasia. Pannaan se tähän näin noin. Tää on tosi kiva. Heippa! Teletappien maahan ilmestyi jotakin. Katso! Mikä se on? Mikä tuo? Se oli soittorasia. Soittorasia! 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 Tiivitaavi käänsi rasian kampea. Tiivitaavi vääntää kampea. Uudestaan. Onpa ihanaa musiikkia. Ihanaa musiikkia. Pain alkoi tehdä mieli tanssia. Tiivitaavi käänsi rasian kampea ja Pai tanssi. Tiivitaavi vääntää kampea. Pai tanssi. Tiivitaavi vääntää kampea. Pai tanssi. Tiivitaavi väänsi kampea oikein nopeasti. Tiivitaavi vääntää nopeasti. Ja Pai tanssi oikein nopeasti. Pai tanssi nopeasti. Tiivitaavi vääntää nopeasti. Pai tanssi nopeasti. Tiivitaavi väänsi kampea oikein hitaasti. Tiivitaavi vääntää oikein hitaasti. Ja Pai tanssi oikein hitaasti. Pai tanssi hitaasti. Tiivitaavi vääntää kampea hitaasti. Pai tanssi hitaasti. Tiivitaavi väänsi kampea toiseen suuntaan. Tiivitaavi vääntää kampea toiseen suuntaan. Upsis, toiseen suuntaan. Ja Pai tanssi toiseen suuntaan. Pai tanssi toiseen suuntaan. Tiivitaavi vääntää kampea toiseen Pai suuntaan. Toiseen suuntaan.
Sitten soittorasia katosi. Oi! No, sinne meni! Sinne meni! Sinne meni! Teletaaperot nukkumaan! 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 Nukkumaan! Teletaaperot nukkumaan! Teletaaperoiden oli aika käydä nukkumaan. Katso! Teletaaperot nukkumaan! Nuku hyvin, Dana. Nuku hyvin, Umppis. Nuku hyvin, Maa. Nuku hyvin, Pinkki. Teletaaperot käyvät nukkumaan. Teletaaperot nukkumaan. Teletaaperot ovat nukkumassa. Teletapit rakastavat teletaaperoita. Ja teletapit rakastavat myös toisiaan valtavasti. Iso hali! Iso hali! Iso hali! Iso hali! Iso hali! Teletapit nukkumaan! Teletapit nukkumaan! Hei hei, Tiivitaavi. Hei hei. Hei hei, Hipsu. Hei hei. Hei hei, Laalaa. Hei hei. Hei hei, Pai. Hei hei. Hei hei, teletapit. Hei hei! Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei! Hei hei! Hei hei! Hei hei! Hei hei!